Stunttipyörän muutokset part 3. Viime videolla käytiin läpi katteiden riisuminen sekä nykyisten muovien kunto. Siitä huomaa aika hyvin, että ei ole paljon pyörää säälitty ajaessa. Yleisin suojausmuoto stunttipyörillä on kaatumaraudat. Ja meikäläisellä on tällainen malli, mikä on kiinnitetty 2 kohtaa runkoon sekä väliputkella toisiinsa. Kaatumaraudoissa on yleensä tällaiset nailonitapit, minkä tehtävänä on sitten ottaa iskuja vastaan, kun pyörä kaatuu kyljelleen. Tässä pyörässä on sellaiset pykälää paremman malliset raudat kiinni. Eli tässä on nailonitappien alla sellaiset tommittaiset kumitapit ja niiden ympärillä on vielä jousat. Eli ne ottaa vähän vielä tehokkaammin iskuja vastaan kuin perinteiset raudat. Nämä nailonitapithan on vaihdettavissa, koska aina kun pyörä rullaa kyljellään vähän eteenpäin, niin näähän toimii vähän niin kuin kulutuspaloina. Mä oon nyt kääntänyt tän alemman ympäri, niin näette hyvin esimerkkiä. Sitten rungon vahvistaminen. Tätä ei ole moni tehnyt, mutta kyllä mä sitä suosittelen, jos sä aiot ruveta reenaamaan sellaisia temppuja, missä pyörä kaatuu useasti kyljelleen. Eli jo ennen kuin mä oon ottanut tätä pyörää stunttikäyttöön, niin mä oon vakiokuntoisena purkanut sen aivan atomeiksi. Vienyt alumiinihitsarille, joka on sitten laittanut tuohon kylkeen tuosta lähtien semmoisen alumiinivahvikepalan. Vahvistanut samalla noita moottorin kannakkeita, levittänyt ne noin tuplalevyiseksi ja tehnyt tuollaiset pikku lisäsiivekkeet vielä tuonne takahäkin kannakkeisiinkin. Noi on ne kaikista yleisimmät kohdat, missä toi runko repee sitten, kun sitä oikein rupeaa paiskomaan. Hitsauksen jälkeen se on vielä viety tonne lämpökäsittelyyn, eli näin suoraan suomennettuna ihan hemmetin kuumaan uuniin. En nyt muista asteita, mutta sen pointtina on hävittää jännitykset noista hitsisaumoista. Näihin saa kyllä ulkomailta tilattua sellaisia vahvempia putkirunkoja, mutta ne on ihan hemmetin kalliita, eikä ne ole tieliikenteeseen hyväksyttyjä sellaisena. Laita tili seurantaan, niin et missaa seuraavaa jaksoa, joka tulee huomenna.